Nyt mä kerron 5 vinkkiä siihen, miten saatte toimitilat tukemaan yrityksen kulttuuria ja brändiä. Brändää näkyvästi, vaikuta näkymättömästi. Seinägrafiikat on helpoin tapa muuttaa tilan ilmettä ilman rakenteellisia muutoksia. Esimerkiksi jo se, että me otetaan vaikka yksi neukkaritila ja brändätään sieltä yksi seinä, niin koko tilan fiilis muuttuu välittömästi. Yleensä kun puhutaan tilamuutoksesta, niin se kuulostaa aina kalleelta, mutta niin ei todellakaan tarvitse olla. Eli tekemällä pientä toimitilabrändäystä, niin me saadaan suuri muutos aikaiseksi pienillä kustannuksilla. Myös vanhat kalusteet on mahdollista uudistaa ilman, että niitä tarvii vaihtaa. Meillä on sisustuskalvoja ja teippauksia, me voidaan tehdä paljon muutoksia myös pienemmällä kustannuksella. Tärkein asia on se, että otetaan mukaan ne ihmiset, jotka oikeasti käyttää sitä tilaa. Ensinnäkin sillä sä sitoutat ihmisiä muutoksiin, mutta sä saat myös arvokasta tietoa siitä, että miten sitä toimistoa oikeasti kannattaa lähteä uudistamaan. Kun me luodaan sellaiset tilat, missä ihmiset oikeasti viihtyy, niin me saadaan houkuteltua työntekijät takaisin sinne toimistolle. Ja se on yrityskulttuurin kannalta se kaikkein tärkein asia. Kun ihmiset viettää aikaa yhdessä, ne verkostoituu yhdessä, ne jakaa innovaatioita yhdessä, niin silloin syntyy kaikkein parhaat tulokset ja yrityskulttuuri vahvistuu. Toimistolla on tosi iso vaikutus siihen jokapäiväiseen fiilikseen, millä ihmiset tekee töitä. Eli niillä voi saada ison muutoksen aikaiseksi. Ota yhteyttä, niin suunnitellaan yhdessä tilat, jossa teidän työntekijät viihtyy ja menestyy.